Terve, olen pastori Joni Ahonen Joonan luterilaisesta seurakunnasta. Mennään sisään. Joonan luterilainen seurakunta tosiaan kokoontuu täällä kauniissa Lappeenrannan kaupungissa, ehkä ainakin ulkoisesti hiukan vähemmän kauniissa tällaisessa kerrostalon alakerrassa, mutta niin kuin näkyy, niin täällä meillä on oikein tämmöinen viihtyisä kirkkotila. Joonan seurakunta aloitti toimintansa, tai täällä Lappeenrannassa alkoi Luther-säätiön toiminta vuonna 2010, ja vuoden 2011 lopussa sitten Joonan seurakunta järjestäytyi. Silloin taidettiin puhua Joona-yhteisöstä vielä siihen aikaan. Ja Joonan seurakunta on todella tällainen aivan normaali luterilainen seurakunta. Melko pieni sellainen, kokoonnumme 3 kertaa kuukaudessa. Ja meillä on tässä se etu tietysti pienenä seurakuntana, että meillä on hyvät naapurit tuossa ajomatkan päässä 30 minuuttia on suurin piirtein on Imatran seurakunta ja sitten taas toisella suunnalla on Kouvolan Paulus-seurakunta, joiden kanssa me sitten on yhteistyötä ja aina silloin tällöin yhteistä toimintaa. Joonan seurakunta tosiaan on suurin piirtein 9 vuotta jo vanha ja kaikenlaista on tietysti ehtinyt jo tapahtua. Minä olen tämän seurakunnan toinen kutsuttu pastori järjestyksessä. Meidän ensimmäinen oli Pekka Hyppönen ja ihmisiä on muuttanut, lähtenyt pois ja tietenkin tullut sitten seurakuntaan liittynyt mukaan, mutta se mikä toivoakseni ei ole kuitenkaan muuttunut on se luterilainen usko ja uskomme Herran Jeesukseen Kristukseen ja hänen pelastavaan työnsä. Toisin sanoen se asia ei ole mihinkään muuttunut, minkä äärelle alun perin kokoonnuttiin. Ja tuossa Pyhäkon lampussa oli seurakunnan perustamisesta aikanaan juttuja ja siinä lausuttiin tällä tavalla. Me haluamme elää aidosti isiemme uskossa ja haluamme olla ohjaamassa siihen muitakin, sanoi Joona yhteisöhallituksen puheenjohtajaksi valittu Teuvo Eskelin. Ja nythän on jo sitten muuttanut osaksi riemuitsevaa seurakuntaa. Rukoilkaamme. Jeesus Kristus on maailman valo. Ja Herra meidän luoksemme. Sinä päivä on jo kääntynyt iltaan. Sinun luonasi on elämän lähde. Sinun valossasi saamme valo. Te kaikki olette valon ja päivän lapsia. Me emme kuulu yölle emmekä pimeydelle. Emme siis saa nukkua niin kuin muut, vaan meidän on valvottava ja pysyttävä raittiin. Tunnustamme edessäsi, Pyhä Jumala, että olemme tehneet syntiä ajatuksin ja sanoin, teon ja laiminlyönnein. Muista meitä laupeudessasi ja anna meille Jeesuksen Kristuksen tähden anteeksi, mitä olemme rikkoneet. Kaikki valtias Jumala antakoon meille syntimme anteeksi ja johtakoon meidät ikuiseen elämään. Amen. Vastaa minulle, kun minä huudan, sinä minun vanhurskauteni Jumala. Joka ahdingossa varrat minun tilani, armahda minua, kuule minun rukoukseni. Vaviskaa älkääkä syntiä tehkö, puhukaa sydämissänne vuoteillanne ja olkaa hiljaa. Uhratkaa vanhurskauden uhreja ja ottakaa Herraa. Moni sanoo, kuka antaa meille sitä, mikä hyvää on. Herra, käännä sinä meihin kasvojesi valkeus. Sinä annat minun sydämeni suuremman ilon.
kuin heinä on runsaassa viljassa ja viinissä. Rauhassa minä käyn levolle ja nukun, sillä sinä, Herra, yksin annat minun turvassa asua. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Päivän teksti luetaan kirjeestä kolossalaisille, ensimmäisestä luvusta. Kiittäen Isää, joka on tehnyt teidät soveliaiksi olemaan osalliset siitä perinnöstä, mikä pyhillä on valkeudessa. Häntä, joka on pelastanut meidät pimeyden vallasta ja siirtänyt meidät rakkaan poikansa valtakuntaan. Hänessä meillä on lunastus, syntien anteeksi antaminen, ja hän on näkymättömän Jumalan kuva, esikoinen ennen kaikkea luomakuntaa. Sinun käsisi, Herra, minä uskon henkeni. Sinun käsisi, Herra, minä uskon henkeni. Sinä lunastit minut vapaaksi, sinä uskollinen Jumala. Sinun käsisi, Herra, minä uskon henkeni. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Sinun käsisi, Herra, minä uskon henkeni. Tuossa luetussa tekstissä sanottiin, että Jeesus on näkymättömän Jumalan kuva, esikoinen ennen kaikkea luomakuntaa. Se tietysti merkitsee sitä, että Jeesuksessa Jumala on kuvattuna, siis ilmoitettuna, millainen Jumala oikein on. Mutta myös ihminen luotiin Jumalan kuvaksi, ja niin Jeesus on myös täydellinen ihminen. Kukaan ei ole kantanut Jumalan kuvaa sillä tavalla niin kuin Jeesus. No, että ihminen on ainutlaatuinen olento siinä mielessä, että ihminen osaa kuvitella kuvia itsestään tai toisista ihmisistä mielissä. Meillä kullakin on kuva siitä, että minkälainen me itse olemme, siis kuva itsestämme. Ja sen sokraattisen periaatteen mukaisesti, istukaa vaan. Sokraattisen periaatteen mukaisesti on hyvä, että se kuva, mikä meillä on itsestämme, niin olisi hyvä vastata sitä kuvaa tai sitä, mikä on todellisuudessa. Tai sitten toisaalta me voimme kuvitella, visualisoida mieliimme kuvan itsestämme potentiaalina, siis sellaisena, jota ei vielä ole, mutta jonka haluaisimme tai toivoisimme, että olisi totta. Voi olla vaikka pianisti, joka näkee itsensä sielunsa silmin soittamassa konsertissa pianoa lukuisien ihmisten ihastellessa. Tai voi olla vaikkapa jalkapallon harrastaja, joka näkee kuvan itsestään potkaisemassa pallon maaliin tärkeässä loppuottelussa. Ja sitten on tietysti, ne ovat taitoja, mutta ihmisellä on kuva itsestänsä moraalisena olentona, siis sellainen, kuka minä haluaisin, minkälainen ihminen minä haluaisin olla. Tai sitten hän voi muodostaa kuvan jostakin toisesta ihmisestä, niin kuin vaikka vanhemmat tekevät tai puolisot tekevät toisesta puolisostaan parisuhteesta. Ja monien parisuhdeterapeuttien mukaan on hyvä pitää tällainen kurissakin siinä mielessä, ettei rakastu tai rakasta sitä omaa kuvaansa siitä toisesta ihmisestä, vaan sitä toista ihmistä. Tai sitten isä voi olla pojallensa hyvin ankara tai suuttunutkin sen tähden, että kun hän näkee, että poika siellä
löhöilee sohvalla ja sille isälle tulee se mieleen, että nyt minä en näe sitä, että minun poika voisi tulla sen kuvan kaltaisuuteen, mikä minulla on päällä, niin sen hyvän, mitä toivon pojalle, niin en näe, että se voisi toteutua. No, jos ihmisellä on taito kuvitella tai visualisoida tällainen kuva, ja myös jossain tilanteissa tai joskus käy niin, että hänellä on kyky myös tehdä siitä todellisuutta, ainakin rajatussa määrin, että siitä pianistista tulee sellainen menestyvä konserttipianisti tai että ihminen, joka on päättänyt tulla joissain asioissa paremmaksi, niin että hän tulee paremmaksi. Mutta nyt palaamme jälleen äsken luettuun tekstiin ja tähän Jumalan kuvaan. Sillä ei vain Jeesus ole Jumalan kuva, niin kuin me luimme, vaan Raamatun ensimmäisessä kirjassa Genesiksessä kerrotaan, kuinka Jumala loi ihmisen omaksi kuvaksensa mieheksi ja naiseksi. Ja nyt se merkitsee ainakin kahta asiaa. Sitä, että ihmisellä on mittaamattoman suuri arvo, niin että tuolla Genesiksessä sanotaan, että jos joku vuodattaa tämän ihmisen veren, niin hänen veri puolestaan vuodatetaan, sillä Jumala on tehnyt ihmisen kuvaksensa. Eli se perustellaan, koska ihminen on niin arvokas, niin sen tähden on myös rangaistus tämän kuvan rikkomisesta, tappamisesta, myös niin ankara. No, paitsi että se merkitsee sitä, että ihminen on niin ylevä olento, niin se sitä ylevyydestä seuraa myös suunnaton vastuu. Millaisia kuvia meillä itsestämme onkaan, olemme kehitelleet ja toivomme itsestämme, niin taivaallinen isämme osoittaa omaa pyhyyttään ja sanoo tämän kuvan kaltaisuuteen. Se on ihmisen tarkoitus, mutta myös velvollisuus. Apostoli Pietari kirjoittaa, olkaa pyhät, sillä minä, siis Jumala, olen pyhä. No, meidän aikamme ihmiskuva on tyystin toisenlainen, oikeastaan täysin päinvastainen. Ihminen ajatellaan alhaiseksi, hänen alkuperänsä ei ole ylhäinen, vaan se on alhainen. Ja ainoa kuva tai olemus, josta ihminen voi olla peräisin, on apinassa, ameebassa ja sattumassa. No, tämän asian myönteinen tai plussaa tällaisessa kuvassa ihmisestä on tietysti se, että se vapauttaa ihmisen kaikesta inhottavasta vastuusta. Eihän ole väliä sillä, miten kohdellaan tai missä käytössä joku roska tai tienpuolen kivi mahtaa olla. Mutta hinta on se, ettei ole myöskään tarkoitusta, mikä onkin monelta hukassa nykyään. Että ihminen tehköön itse kuvan, jonka kaltaisuuteen hän haluaa. Mutta Mooseksen, Paavalin, siis Raamatun ja kristinuskon mukaan tämä kuva on kuitenkin annettu, ei ihmisen valitsema. No, oli kuva minkälainen tahansa, siis se, minkä me itsestämme ajattelemme tai mihin me toivomme itseämme, niin kaikki ymmärtävät, maallisetkin ihmiset, että jos on uskaltanut edes pientä pyhyyttä tai parannusta toivoa itseltänsä, niin on joutunut pettymään. Areopagilla Paavali lainasi sellaisia pakanarunoilijoita, jotka osuivat joissain asioissa oikeankin. Ja meidän aikana on myös sellaisia runoilijoita, jotka lausuvat mielestäni totuuden juuri tässä asiassa. Eräs kuuluisa yhtye laulaa tällä tavalla, että on hirviö peilissä kylpyhuoneen, vielä uskonko Jumalan luoneen, omaksi kuvaksensa pedon tuon, katseeni häpeilen maahan luon. Ja sitten toinen runoilija, minä olen pelkkä kivinen kirja, joka tyhjistä sanoista tunnetaan. Valhe kantaa ja kipu tuudittaa, toimet sanoja todemmin puhuvat. Ja tämä runoilijoiden sanoittama ihmisongelma on se ongelma, johon tässä Paavalin tekstistä, jonka me äsken luimme, johon tämä teksti tarjoaa vastauksen ja ratkaisun.
joka on pelastanut meidät pimeyden vallasta ja siirtänyt meidät rakkaan poikansa valtakuntaan. Hänessä meillä on lunastus, syntien anteeksi antaminen, ja hän on näkymättömän Jumalan kuva, esikoinen ennen kaikkea luomakuntaa. Ainoa ulospääsy ja ratkaisu rikkoutuneelle ja turmeltuneelle Jumalan kuvalle on, että hän saa anteeksi ja että tämä taivaallinen Jumalan kuva, että sen täytyy tulla uudestaan alas taivaasta ja että Jumalan itsensä täytyy istuttaa se ihmiseen uudelleen. Että ihminen jälleen tulee osalliseksi jumalallisesta luonnosta, että hän voi jälleen käydä luojansa kanssa niin kuin alussa paratiisissa. Tämä Jumalan kuvan uudelleen sovittaminen edellyttää anteeksi antoa Herran kalliin sovintoveren kautta ja osallisuutta Jumalan lahjoista, joita hän jakaa sanansa kautta pyhässä hengessä. Näistä katekismuksemme selitys kertoo tai opettaa: uskon, etten voi omasta järjestäni enkä voimastani uskoa Herraani Jeesukseen Kristukseen, enkä päästä hänen luokseen, vaan että pyhä henki on kutsunut minut evankeliumin välityksellä, valaissut minut lahjoillaan, pyhittänyt ja säilyttänyt minut oikeassa uskossa. Samalla tavalla hän maailmassa kutsuu, kokoaa, valaisee, pyhittää ja Jeesuksen Kristuksen yhteydessä varjelee koko kristikunnan ainoassa oikeassa uskossa. Tässä kristikunnassa hän joka päivä antaa minulle ja jokaiselle uskovalle rajattomasti kaikki synnit anteeksi. Herättää minut ja kaikki kuolleet viimeisenä päivänä sekä lahjoittaa minulle ja kaikille uskoville iankaikkisen elämän Kristuksessa. Tämä on varmasti totta. Tämä on sitä Jumalan kuvan istuttamista meihin syntisiin ihmisiin, joiden Jumalan kuva on rikkoutunut. Se on pyhän hengen työtä Jumalan seurakunnassa. Ja konkreettisimmin se tulee esille pyhässä ehtoollisessa, jossa saamme ehtoollisleivässä Kristuksen ruumiin, jossa myös monesti on tuo kuva ristiinnaulitusta. Aivan kuin julistaen, näin kävi, sillä se kuva, joka sinussa on se Jumalan kuva, on rikkoutunut ja särkynyt. Tapahtui sinun syntiesi anteeksi antamiseksi, sinun puolestasi annettu. Mutta samalla se lahjoittaa sovinnossa tuon Jumalan kuvan sinulle itsellesi omistettavaksi, päällesi puettavaksi, sinun puolestasi annettu. Aamen. Suojele meitä, Herra, valvoessamme, varjele nukkuessamme, niin että valvomme Kristuksen kanssa ja voimme levätä turvassa. Herra, nyt sinä annat palvelijasi rauhassa lähteä, niin kuin olet luvannut. Minun sydämeni ovat nähneet sinun pelastuksesi, jonka olet kaikille kansalle omistanut. Valon, joka koittaa pakanaa kansoille, kirkkauden, joka loistaa Israelille kansallesi. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Amen. Suojele meitä, Herra, valvoessamme, varjele nukkuessamme, niin että valvomme Kristuksen kanssa ja saamme levätä turvassa. Jumala, Herra Sebaot, lohduta meitä. Kiitos, joka sun siimessämme avun. Tule, Kristus, ja auta meitä. Herra, kuule rukoukseni. Kallista korvasi huuteen. Rukoilkaamme. Minä kiitän sinua, taivaallinen Isäni, Jeesuksen Kristuksen,
sinun rakkaan poikasi kautta, että olet minut armollisesti varjellut tänä päivänä. Ja rukoilen sinua, että antaisit minulle anteeksi kaikki syntini, missä ikinä olen tehnyt väärin, ja että armollisesti varjelisit minua tänä yönä. Minä jätän itseni, ruumiini ja sieluni ja kaikki, mitä minulla on sinun käsiisi. Sinun pyhä enkelisi olkoon minun kanssani, ettei paha vihollinen saisi mitään valtaa minuun. Rukoilemme niin kuin Herra meitä opettaa. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Amen. Kiittäkäämme Herraa. Jumalalle kiitos, halleluja. Siunatkoon meitä kaikki valtias ja armollinen Jumala. Hän antakoon meille rauhaisan hyön ja autuaan lopun. Amen. Oi Herra, luokse ja jo ilta on, ja kadonnut on valo auringon. Ken mua murheissani lohduttais, kelturvan hedessän se sielu sais. Päiväni rientä kohti loppuaan, on ilomallinen kuin varjo vaan. Ei ole täällä mitään pysyvää, vain sinä Herra, sinä luokseen jää. Sä tuskat liennät, kuivat kyneet. Mis on nyt kuolema sun voittosi, kun Herra Jeesus olet kilpeni? Sun Herra ristisi mua valaiskoon, kun tieni painuu kuolon laksoon. Sen valon tieltä varjot häviää.